Tervetuloa Maximus 85 seuraa. Tänään olisi tarkoitus vähän noita kuppikilpailun voittajia palkinnoida, mutta kuten näette kuvasta, niin pieniä teknisiä ongelmia. En saa, nyt kun tuli päivitys, niin nyt en saa mitään teidän reploistanne auki. Sen enempää, että pystyisin näyttämään niitä. Kyllä mä kävin kaikki tilastollisesti läpi ja mitä nyt sain niistä irti. Vähän mä voisin saada ehkä jos jonkun vanhemman version, mutta se kuulostaa aika hommalta alkaa jotain vanhaa versio etsimään, saatikka että toimisi. Niin, mutta noissa kun teidän laittamia linkkejä kattelin, niin siellä on kyllä semmosia selkeitä. Mutta eka tämä, koska tuo ei toimi, en pysty näyttämään näitä kahvikupin voittajia, niin pistetään tosta pyörimään taustalle, jotta ei ole ihan pelkästään meikäläisen kattomiseksi. Niin itseltäni Tier 10 laitin T100 ryssä laiti muistaakseni. Niin kyllä, T100LT laitti, Malinovka. Otetaan sen verran, pistää tuo lukkoon ja heitetään aloitusajat pois. Ja sitten lähdetään seuraamaan. Onko ne misäs? Tässä, nyt ollaan siinä ikkunassa. Okei, eli peliä katselette siinä samalla kuuntelette, joten näistä ensimmäisen oli se Spotti Damage, niin siitä löytyy ihan selkeä. Tää nyt tulee vielä pahvilaatikosta esille. No siinä on vielä toinen pahvilaatikko, mutta se ei haittaa. Ei sitä ei aleta ottaa. Omani on jossain tuolla keittiössä, niin olisi pitänyt tuoda. Eli tämä ensimmäinen kappale kahvikuppia, niin sellaiselle henkilölle, joka teki Spotti Damakea 1905. Se on aika hurja määrä. Itsekään en ole tainnut kauheesti. Onkohan mahtanut saa kertaa 10 tonnia rikki? 9 tonnia muut on kyllä saanut, mutta en ole tainnut 10 tonnia. Ja sellainen henkilö kuin Jaakko 0-1. Eli onneksi olkoon sinne. Ota peli kautta yhteyttä tai... Niin jo, no peli kautta hyvä ottaa, eli Maximus alavio 85 löytyy T-Sopin pelaajana. Niin tarvitsisi saada vähän yhteystietoja, mihin suuntaan lähtee kahvikuppi, mihin osoitteeseen. Ja toisena, mikä oli sitten ihan pelkkä perus XP, niin siinäkään ei löytynyt loppujen lopuksi tälle hurjalle lukemalle vastusta, eli perus XP:ssä 2038, 14 tappoa, 4298 damakea. Joten näette sen myös alhaalta, mutta kuulette sen. Elikäs kunt alavio TRlle lähtee toinen kahvikuppi. Ja sama homma. Ottaa yhteyttä pelikautta ja jotain vähän osoitetta, mihin voidaan kahvikuppi lähettää. On se sitten oma tai tuttu tai kenen osoite. Ja tuo... Sitten mä olin laitoinko mä sinne parit kultapalkinnot, eli 2,5 tonnia ja tonnia. Niin mä tuossa kattelin, niin 2,5 tonnia pistetään kahdelle henkilölle. Toinen on päässyt hyvin lähelle spoteissa, 9258. Pelaajan nimelle Lai125. Niin sille tulee 2,5 tonnia. Toiseksi tulee, mikä on mielestäni ihan erittäinkin kiitettävä suoritus, Issi Kolmosella. Niin
1559 damakee, 7584 spottia, niin Arskafa, sulle tulee toinen 2,5 tonnia. Molemmille sama juttu pelin kautta, pistäkää viestiä, niin mä saan tarkan teidän toi accountin nimen ja saan varmistettua, että tulee sitten kulta perille. Ja sit siinä on semmonen pieni, että varmistaa, että tulee, että näitä myös filmejä edelleenkin katsotaan. Ja sitten heitetään tonnin kullat. Ne meni arvalla kaikkien arvon replansa laittaneiden kesken. Ja nämä osu sellaisille henkilöille kuin Jantturi Ykkönen ja Ari Jukka jo. Teille tulee molemmille tonni kultaa. Ja sama juttu pelin kautta, pistäkää jonkinnäköistä viestiä. Eli maksimus alaviva 85 T-soppi. Niin hoidetaan teille kullat kohdilleen. Ja muille kiitoksia osallistumisesta. Olisi ollut tosi hieno nähdä noita reploja, mutta siinä näyttää semmosia pelejä olevaa, että et voi olla, täytyy jossain vaiheessa alkaa, ellei sit joku kirjoittaa siellä jotain helppoa, että millä mä saisin ne näkyviin. Niin olisi kyllä mielenkiintoista nähdä ja ehkä jopa saada tänne näkyviin teille. Muun muassa näiden voittajien pelit olisi ollut kova sana. Kuntilta 14 tappoa ja sitten Jaakolta liki 11 000 spottia. Ne olisi ollut kyllä kovat suoritukset. Sitä ei voi väheksyä. Mutta eipä tuo sen kummempaa. Meikäläinen hiljentyy. Katsotaan tämä repla tästä loppuun. Näköjään se oli Malinovka peliä ja tilanne näyttää hyvältä. Mutta onnea vielä kerran voittajille. Ja tehdään näitä kilpailuja lisää.
sen verran tästä heitän pari napsua eteenpäin, koska tässä ei tapahdu juuri mitään. Niin ei tule tuota odottelua. Noin, nyt homma jatkuu taas. Siinä oli pieniä kirjoituksia ja keskusteluita on T54:n kanssa, joten kävi vähän taustalla kirjoittamassa ja kunnes takaisin etulinjaan. Sellainen on se peli. Maximus kiittää, kuittaa ja vielä kerran onnea voittajille. Muistakaa pelin kautta ottaa yhteyttä. Ja ensi kertaa. Moi moi! Marching on, standing side by side, and we'll carry on until all the fire's gone, blown away, away to lands beyond.